nyt ollaan vihdoin viimein täällä sairaalassa. Saatiin opastettu kierros ja vähän päästään katselemaan semmosia paikkoja, mihin ollaan ilmoitettu, että ollaan tulossa, niin on kaikki luvatkin sitten kunnossa. Haettaanko sinua istua filmillä vähän? Jos haluaisit kertoa meille ihan jotenkin pikkusen tästä teidän toiminnasta. No, mä kertoisin. Kuinka olet nyt ollut täällä hommissa? Mä oon nyt ollut täällä 14 vuotta. Okei. Okay. Miten? 2001. Okei. Okay. Miten se homma lähti sitten niin liikenteessä? Miten sä tajusit tänne sitten? Mä otin mun kollegan kanssa Jyväskylän ensiavustaja teho-osastolta. Joo. Ajateltiin vaan, että nyt täytyy nähdä jotain muuta. Tarpeeksi täällä kotiin maassa nyt yksi vuosi ainakin. Okay. Saudi-Arabiaan tai Saariaan. Englantikin oli vaihtoehtoja. Okay. Sitten se oli se paperimyllyä, on sitä luokkaa. Niinpä. Norja nyt on pohjoismaisena yhteistyönä, niin se kuvaa. Kyllä, suht helppo. Kuitenkin loppupeleissä. Miten miten kielenkaan alku? Meillä on ainakin ollut pikku takkuamista tuolla. Joo, minullakin. Mä tutustuin Itä-Suomesta, niin ei siellä ruotsia kauan puhuta. Niin, niinpä. Niin englannilla sitten ihan alkuun. Alkuun, sitten mun kaverina pelasi Oilerissa jääkiekko ja mä sitten menin yhteen rutisjoukkoon sitten sitä aika äkkiä sieltä. Niin, niin, kyllä. Kyllä. Miten porukka otti sitä alkuun vastaan, kun oli pelkkä englannin kielenä? Kyllä me tosi hyvin, mutta on potin vähän tietysti. Niin, totta kai välin. Sama itse kanssa huomannut, mä olen tuolla onkologisella just, missä huomokin on. Niin siellä just huomannut sen, että osa potilaat ottaa niin hito hyvin. Mm. Ja sitten osalle taas se on vähän semmoinen niin pieni pala purtavaksi, niin että ei oikein tykkää. Niin, onneksi aika hyvin kuitenkin. On. Niin, nykypäivä. Kyllä. Aika hyvä kieli täällä tämän kuitenkin. Miten milloin tää on tää paikka? Niin. Rakennettu tai tää osasta? Tää osasta on tullut 2007. Okei. Ja sä oot ollut siitä lähtien täällä? Mä oon ollut täällä jo aikaisemmin. Niin jo. 3 vai 4 mä tulin tänne ensin. Oli sitten ensimmäiset hoitotalousuudessa. Mun Soxburgerissa. Okei. Sitä nyt sanois hoitokotiin. Okei. Tyylisessä oppikieltä. Joo joo. Kyllä kyllä. Ja mun tulee sitten ihan keskussairaan. Niin. Mut ihan hyvä aloitus sitten. Mitä sä oot tykännyt muuten ollut? Kyllä me oon viihtynyt. Ei oo enää takas paluuta kuten. Ei enää nykyään, jos on perhe ja on vaan ollut sitä vangerin tyttöjä. Joo, Mistäs? Me ollaan Mikkelin ammattikorkeakoulusta Savonlinnaa sieltä tuohon toimipisteeltä. Mä kyllä ne opiskelin sen, mutta mä oon Savonlinnan kuorkeilla. Älä hemmi. Savonlinnaa vaan terveisiä sinne. Sinne. Onko tässä mitään muuta kierrättävää nyt, mitä voisi näyttää meille pikaisesti? Haluaisin jotain hoidollisia juttuja kertoa, miten tämä teidän systeemi toimii tässä. Kuinka paljon potilaat teillä yleensä on? Meillä tulee vuoteen yli 32 000 potilasta ensin vuoteen. Tulee varmaan 100-140 niin vuorokauteen. Okay. Ensiapuun ja sitten meillä on tämmöinen akuutti poliklinikka, joka on näihin pikkumurtumiin ja näitä, niin kipsailla ja haavahoitoja, niin saadaan 50-70 potilasta vuorokautta. Okay. Se on toista 100 potilasta sitten. Joo. Eli kiirettä pitää. Kyllä tällä kiirettä on. Niinpä. Voin mennä töistä jo aloittaa. Joo. Minun pitää nyt katsoa, miten paljon tuolla on potilaan. Kuulisikin teillä on väkeä täällä hommissa sitten. Keskimäärin niin vuorossa. Vuorossa meillä on minimi on 14 aamuvuorossa ja
iltavuorossa asun 13 ja sitten yövuoro on 80. Okei. Sairaanhoito. Sitten meillähän tämä aluehälytyskeskus on meidän vastuun. Miehitetään sekin sitten. Okei. Että se on niin, aina yksi sairaanhoitaja on siellä siitä miehityksestä. Okei. Eli tämä on nyt se paikka sitten, mihin tähän tulee nuo potilaat, jotka on kävelykunnassa sitten, ne tulee lähetteen kanssa sitten ja ilmoittautuu tähän sihteerille ja sitten ne saa rekisteröijän tietokantaa, potilastietokantaa. Alright. Ja sitten tämä on yksi osa triagea. Täällä tehdään sitten se potilasluokitus. Okei. Okay. Tämä on se ambulanssin sisäänkäynti, että triagen. Täällä on sitten nämä sänkypaikat näille ambulanssipotilaille, jotka tulee triagen. Tämä on sinänsä kaikki niin kuin ihan uutta, että en ole Suomessakaan niin päässyt vielä tämmöistä. Yksi niin kuin huono puoli tässä on se, että on niin iso, että täällä on hirveän pitkä välimatka. Niin. Jos jotain sattuu niin kuin turvallisuuteenkin liittyvää, että joku on aggressiivisia potilaita ja tämmöisiä, niin. Se on pitkä matka, että niin tälläkin saattaa olla, että yövuorossa olet yksinään tässä näin. Onko täällä sitten hälyt aina taskussa? Kaikilla täytyy olla se. On meillä niin kuin, vahdit on sitten, mutta ne istuu tuolla pääsisäkkäyksessä. Niin, täällä niin. Norjassa on tää vähän näin vielä. Meillä on sitten lääkärikin tilassa. Sitä vielä monessa paikassa Norjassa on lääkärikin tilassa. Voin näyttää tuota ambulanssihallia tuossa. Joo. Katastrofihälytys. Meillä on semmoinen triage-tiimi tässä heti ambulanssihallissa, joka sitten ohjaa liikennettä, että ketkä on traumahuoneeseen ja ketkä pojat. Meillä on kaksi tuommoista datapistettä, jotta voidaan tietokoneen laittaa siihen ja sitten sitä logistiikkaa siitä sitten. Onko täällä sitten kaikki ambulanssit täällä Norjassa sairaalalla vai onko niitä niin pelastuslaitos ei ole mitään. Ei liity millään tavalla tähän hommaan. Ja sitten nämä autot, mitä tässä näkyy, niin nämä on siirtoa varten ja muuta. Joo, nämä ei ole valmiudessa olevia. Niin, tai tämä on meidän lähettien käyssä. Okei. Kun, sitten kun tulee helikopteri tulla, niin, niin ne pitää hakea ambulanssilla sitä helikopterilaskennuspaikkaa. Mm. Totta kai pitää se pari. Okei. Okay. Mielenkiintoinen kierros. Kyllä. Ihan uutta ja mukava aina nähdä tämmöistä vähän erilaisia, että nyt kun mä oon 6 viikkoa nyt ollut mulla tänään palautekeskustelu, katsotaan minkälaista palautetta. Lokaa niskaa. mutta kiitoksia Pau. Joo, ei mitään. Kiitos. Kiitos hyvä. Alright. On täällä pieni maailma, tosiaan. Kyllä. Terveen sanollinen. Joo, pitää sanoa. Pitää kertoa. Mäkelä on vielä hallituksen jäsen. Oppilaskunnan hallituksen jäsen. Älä saattaa sen arkistettua jotain kuviakin. Niin, sieltä löytyy taulut. Olipahan mukava nähdä siinä Paavo kanssa pikku haastattelu, niin on maailman pieni. Paavo on Savonlinnasta. Savonlinnaan lähti terveisiin. Okei, eli tässä on nyt huone, mihin tuodaan kaikki potilaat hätätilanteessa. Ensiapu, eikö näin? Eli aina kun on kyse jostain kiireellisestä, niin potilaat tuodaan tänne kuvattavaksi. Saatiin sen takia nyt tulla, kun täällä ei oo mitään hätätilannetta nyt päällä. Mennään sitten aivan vieraille vesille. Seuraavaksi mennään synnytysosastolle. So it's different with the red and the blue ones? Yeah, there's boys and girls. The red one is girls and the blue one is boys. Niin kuin näette, niin täällä on muutama vauva tullut maailmaan.
So you see, it's very different from day to day. Yeah. Some days is many, and some days is only one or two. Yeah. Mm-hmm. Looks like more girls. Tuntuu, että näistä huoneista taitaa olla tota koko sairaala parhaat näkymät. One husband say that one time, this must be. Kiva päästää vauvojen maailmaan tämmöisessä huoneessa. Hyvä toltava tolta. Eli niin kuin näkyy, niin tota, tässä on tämmönen normaali sänky, pari sänky tota. Ei mitään sairaala sänkyä. Tästä on yritetty tehdä aika kodikas. Niin kuin äsken näytin, niin siis maisemat on ihan äärettömän upeat. Tässä on onnistuttu kyllä älyttömän hyvin. Tosi upea. On. En ole ikinä käynyt synnytysosastolla Suomessa, mutta tota, toivon, että ne on samalla tasolla. No niin. Meidän kierros alkaa olemaan päättymäisillään tota, pikkuhiljaa. Keli on aurinkoinen, mutta sitäkin viileämpi. Eli 6 viikkoa ollaan nyt oltu tässä laitoksessa ja tota, tää sairaala koostuu, eikö tää koostu kolmesta? Kolmesta eri siivestä, mitä on rakennettu perään jälkeen. Joo, eli näitä on tota rakennettu siis eri aikaa. Sitä vaan laitettu. Kyllä, kyllä. Siltä se nyt näyttäisi sitten. Ei mitään, palataan ensi viikolla asiaa. Tää oli meidän sairaalakierros. Moi. No niin, loppukevennyksenä Samu Saarivainen ja näette meille, miten telataan vaatteet tästä. Katsotaan, miten Norjassa tulee työvaatteet. Katsotaan, mitä sitten tulee. Eli tätä kutsutaan Unimaat. Ja tota, hommahan toimii niinku näin. Mä en tiedä, onko Suomen isommissa sairaaloissa tämmöstä. En oo ikinä nähnyt. En oo minäkään. Mutta en ole toisaalta isommissa sairaaloissa koskaan ollutkaan Suomessa. Kohta tapahtuu magic. Magic. All the magic happens here. Voitte kuvitella sitä jonoa, kun tässä on 30 ihmistä venäämässä aamuvuoroa. Kamat tulee. On tää hiasta silleen väliin, mut siis tosi siisti. Eipähän jää työasuja ja muuta pyöriä kaappeja ja muin kuin toinen. Se on ihan tää liuhina systeemillä. Et sä otat 3, niin sun pitää palauttaa 3 tohon palautusastiaan. Jos se ei oo tullut takaisin, niin sä et saa asui täältä. Että niinku kestävän kehityksen kannalta, niin varmasti hyvä systeemi. Oot sä kestävän kehityksen kannalta? Mä olen kestävän kehityksen kannalta. Mä menisin suorittaa tutkinnon. Okei. Okay. Saaks kyllä haa?